Elikkä Jarmo Leskinen ja Insta Automationista toimin yksikön päällikkönä meillä suunnitteluliiketoiminnassa. Se oli ehkä 2 vuotta sitten ja meillä on ollut voimakasta kasvua viime vuodet. Ja rekrytointi vaatii oman aikansa käytettäväksi ja siinä vaiheessa HR:n kanssa keskustelimme, että miten tätä saisi eteenpäin. Ja Ari Raukola oli HR:lle tuttu ja mä olin yhteydessä Ari Raukolaan ja siitä päästiin yhteistyö aloittamaan. No lähinnä meillä on tietyllä tapaa vähän erikoinen toimiala ja tekijöitä hirveän vähän. Ja toiveena on ollut, että löydettäisiin sellainen tiivis yhteistyökumppani, joka ymmärtää meidän tarpeet ja osaa poimia niistä hakijoiden joukosta tietynlaisia ihmisiä. No, kyllä mä olen tykännyt itse siitä semmoista maanläheisestä toiminnasta. Ei nähdä asioita liian vaikeana ja pystytään juttelemaan asiat suoraan, miten ne on. Voisin suositella samankaltaista toimintaa tekeville yrityksille mielelläni Ari Raukola yhteistyökumppani.